pyörii. Me ollaan tässä Radio Suomi toimituksen pihalla ja mä sain eilen idean. Mä löysin netistä sellaisen videon, jossa eräs kaveri Jenkeissä harjoittaa sellaista uutta urheilua kuin dance walk, eli siis tanssikävely. Hän pohti siinä, että hän on aina pitänyt tanssimisesta ja kävelystä ja hän pitää maisemien katsomisesta, joten tässä lajissa yhdistyy ne kaikki. Mä en ole koskaan kuullut, että Suomessa kukaan olisi yrittänyt tehdä tätä. Tässä siis ideana on se, että sä vaan yksinkertaisesti tanssit samalla kun liikut jonnekin paikkaan. Me ollaan nyt lähdössä lounaalle ja mulla on tässä meidänkin soittolistalla soiva Olavi Uusivirran uusi biisi Oodi ilolle. Mä laitan sen soimaan ja selittämättä kenellekään mitään, mä aion dance walkata lounaalle. Me ollaan suunnilleen lounaspaikan pihassa. Mä oon aivan hengästynyt. Tää on fantastisin laji ikinä. Mitäs veikkaat, että naisten kympillä käy? Dance walking baby.